No niin, moikka taas kaikille. Ja se olisi jälleen täällä näiden leivosvideoiden parissa. Tänään on puuroa. Me tehdään tässä siis tänään puuroa, vai mitä? Joo, totta kai. Ja viimeksi me siis tehtiin mehujäätä ja se onnistui tosi hyvin. Joten nyt on vuorossa puuroa. Toivottavasti sitten nautitte, koska tää meidän kattila on vähän kulunut tässä kaiken aikana. Tällä kertaa meillä on kuvaaja. Joo, mutta ei tarvitse mennä siihen asiaan. Mutta tää saattaa vähän silti heilua. Oottakaa hetki, mä käyn hakemaan nopea kameran, että hän voi mennä sitten, joten... Joo, mä pistän tän telineeseen. Sori. Mutta niin, tää on nyt telineessä. Kuvaaja meni nukkumaan. Mut joo, siis nyt aletaan tekemään puuroa. Otetaan tää kattila täältä hyllystä. Ja... Ai niin, mä pistin eilen... Voisitko vähän niinku siirtää tätä kameraa, koska... Hetki. Mä pistin tänne kaappiin meille tämän puuroainekset. Eli mitä vitsiä nää oli? Kaurajiviä ja niin kamera tänne päin. Onko se kunnossa, Luka? Hitsi, ne on mennyt huonoksi. Hetki, tehdään pieni briikki. Okei, saatiin korjattua noin. Kaurajiutaleet tässä on meillä ne. Sitten mä kaadan ne tonne kattilaan, joten nähdään kohta. Okei, saatiin siis äsken pistettyä kaurahiutaleet. Ja minä kaadan veden. Nyt se pitäisi näyttää tuolta. Nyt kaadetaan vesi, eli voitte siis lisää vähän vettä siihen, jos teette näillä meidän ohjeilla. Koska siis meidän pitää kumminkin keittää tämä, muistakaa. Niin, joten jos teillä on tyyli ton verran vettä, se on aika paljon, mutta voitte kaataa sit vaan vähän, joten nyt me kaadetaan. Ja siellä on nytten toi vesi ja minä käyn ja kaurahiutaleet. Joten nyt sekoitetaan taas tuolla kävelykäpillä. Saatte nauttia. Sekoittakaa tekin siis sitä, koska muuten se on vähän sellaista omituista. Ja siis näillä meidän ohjeilla tähän tarvitaan myös vähän maitoa, joten mä käyn nopea hakemassa. Hakitko samalla vähän lisää kaurahiutaleita? Joo. Sitten vaan kaadetaan se maito tonne. Jos meinaa mennä yli teillä se maito, sit voitte välissä sekoittaa ja sit pistää lisää, jos näyttää siltä, että siihen vielä mahtuu. Ja sitten mä juon tän loppumaidon, koska meillä ei ainakaan mahdu tähän enempää. Ja sen pitäisi siis näyttää tuolta, että se olisi valmis mikroon. Ja me viedään se nyt mikroon, koska meillä ei täällä vielä ole hankittu uunia, tai on, mutta ei oo vielä mitään jatkojohtoja. Niin tai mitään, se ei ole nyt meidän käytössä, joten viedään se mikroon. Joo. Ja sitten sinne mikroon vaan. Okei, me käytiin äsken lämmittää tää. Jos te teette tällaisella minikattalalla, älkää pistäkö mikroon. Se on vaarallista. Siitä voi tapahtua mitä vaan. Joten jos se on muovissa, ette ikinä pistä mikroon. Voitte siksi aikaa pistää johonkin vaikka postiliiniin. Sitten pistää mikroon ja lämmittää siellä vaikka jotain vajaa 12 sekkaa. Ja sitten bon appetit, et vielä. Sitten me lisättiin tänne vähän sokeria. Me näytetään, miltä se näyttää. Okei, niin se näyttää nyt tolta. Sitä pitää nyt muuskaa. Ala vaan muuskaa. Saatiin kaadettua ruoat pulhoihin, joten tältä se näyttää. Hetki, meillä sillä on vielä sitten voisilmä. Joo. Saatiin lisättyä voisilmät ja nyt vähän sekoitellaan niitä voisilmiä. Ja sitten on vielä Lukon maisteluvideo. Sitten mä menen vielä pesemään. Nyt on pesty nämä kaikki pulhot. Mutta tässä on twisti. Tälle videolle tulee vielä yksi leivonta, koska tää oli niin nopeeta. Eli tähän tulee vielä murot. Me tehdään myös murot tällaisen videolla siis lyhyemmin sanottuna. Joten eiköhän vaan aloiteta. Minä menen tekemään jo maidon. Okei. Pitää hakemaan maidon. Hei, varo. Se on siis tuolla suunnassa. Sehän on tuolla taustalla. Okei, no niin, vaihti vähän, Luka. Kiitos. Niin, meillä on täällä myöskin nytten muroja ja maitoa. Harmeita täällä kertaa. No, me kuitenkin nyt tehdään maitoa. Tuossa on maitoa. Sitten kaadetaan noiden muroja sekaan. Joo. Me nyt Lukon kanssa saatiin tehtyä nämä murot.
Ja arvaa mitä, Luka? Nää on sulle vaan. Mä en tarvi. Sä saat syödä ne. Kerro sit mielipide. Se vaan. Sä saat. No okei. Kerro mielipide. Mulla on sitten vähän yskää. Joo, huomataan. Naama. Oli tosi hyvää. Joo, ja kertokaa kommenteissa tosiaan, jos haluatte nähdä meiltä jotain yhteistä kokkausta. Hetki, mulla on asia teille. Että jos te kirjoittakaa kommentteihin, minkälaista kokkausvideon te haluatte seuraavaksi nähdä. No, kertokaa siis kommentteihin, mitä videoita te haluaisitte, että me kokataan. Ai niin, lopetus. Moikka! Ja muistakaa, jos te haluatte, saatte tilata kanavan ja moikkaa multakin. Jos haluatte samanlaista sisältöä meiltä ja nähdä, niin sitten tilatkaa, koska te ette ehkä ikinä enää tule näkemään meidän kanavaa, jos te ette tilaa. Hei, mulla on asia vielä. Ai me kuvataan naama kaatu tohon kattilaan. Oh no. Mä sanon tän nopeasti, koska mun pitää kohta... kamera heiluu. Mun pitää kohta mennä. Hei hei! Heippa! Mikä? Hetkinen, siis mulla oli asia. Me kuvataan siis muitakin videoita kuin pelkästään kokkikouluja. Moikka! Ja siis nämä ovat meidän ekoja videot. Moikka!